Tervetuloa Indres TV:n pariin. Vinsit ja Pilot raportoi eilen alkuvuoden tuloksensa ja puhutaan näistä tarkemmin yhdessä analyytikko Joni Grönqvistin kanssa. Morjesta Joni. Terve, terve Kaisa. No, Vincitin toinen kvartaali ja Pilotin ensimmäinen vuosipuolisko oli liikevaihdon osalta isossa kuvassa linjassa meidän odotuksiin nähden, mutta tulostaso oli pettymys, niin mitkä tekijät tässä oli oikein taustalla? Joo. No tulos oli tosiaan selvä pettymys. Mä haluan ihan vähän tuota liikevaihtoa vielä kommentoida siinä mielessä, että joo, Vincit oli isossa kuvassa odotuksia. Suomen liiketoiminta meni vähän heikommin kuin odotettiin, mutta erityisesti tuo USA-liiketoiminta oli todella hyvää. Siellä orgaaninen kasvu oli yli 40%. Se on positiivista. Pilotilla taas jäi hieman tuo liikevaihto-odotus. Ehkä niin kuin siinä mielessä olettava, että tämä yhtiö fuusioituu, niin siellä ollaan niin kuin valmisteltu fuusio ja käyty ehkä vähän niin kuin pienemmällä käynnillä siellä ja ihmiset miettineet, että okei, niin kuin mennäänkö tuohon. Eli periaatteessa ehkä niin kuin jälkikäteen mietittynä ehkä ihan normaalia tämmöistä inhimillistä niin kuin menoa, mutta isossa kuvassa niin tuo liikevaihto oli kuitenkin ok hyvä. Tulos tosiaan oli pettymys, ja ehkä etenkin niin kuin Vincitin osalta. Mä sanoisin, että vaikka se joo oli Pilotinkin osalta pettymys, niin kyllä tämä niin kuin Vincitin, niin tämä kvartaalien välinen ailahtelu, kun kuitenkin liiketoiminnan pitäisi isossa kuvassa, vaikka nyt laskutusasteille ollaan herkkiä, mutta sekään ei ollut syy tällä hetkellä, vaan se oli palkkainflaatio. Kyllä se oli selvä pettymys tulosmielessä. No nyt kun tosiaan kannattavuutta painoa tämä palkkainflaatio, se ei kuitenkaan ongelmistaan nopein korjata eikä varsinkaan helpoin, niin miten yhtiö lähtee nyt korjaamaan tätä heikompaa kannattavuutta? Joo, niin kuin sanoit tuossa, niin palkkainflaatio, se on just näin, että se ei ole se niin kuin nopein tapa korjata. Palkkainflaatio joo on ollut täällä monta vuotta, mutta kyllä se nyt Vincitillä vaikuttaa olevan niin kuin voimakkaampaa kuin mitä se aikaisemmin on ollut ja voimakkaampaa kuin muilla verrokkiyhtiöillä. Että niin kuin se on iskenyt kyllä kovemmin, että yhtiö on joutunut ottaa tämän palkkainflaatio enemmän syliin. Tämä on vähän sama asia, mitä me puhuttiin joku kolmosella viime vuonna, että rakenteellisesti niin kuin potentiaali hetkeksi on niin kuin laskenut. Kuitenkin kun nelonen ja kuykkönen oli niin kuin ok hyviä, niin siinä niin kuin näkökulmassa tämä Q2 oli heikko. Se oli kuulemma huhtikuukin muuten oli niin kuin heikko ja se veti sen alas, mutta sitähän ei palkkainflaatio voi niin kuin yhden kuukauden droppia selittää, vaan siellähän pitää olla muitakin juttuja silloin taustalla. Mutta tämä palkkainflaatio, jos lähdetään tästä vaikeammasta päästä kuin, niin kuin noissa kannattavuushaasteissa, niin kyllähän niin kuin tähän on se lääke, tai niin kuin kestävin lääke on se asiakashintojen nousu. Ja tätä nyt yhtiö lähtee panostamaan tuossa toisella vuosipuoliskolla. Ja tämä on niin kuin sellainen prosessi, mikä pitäisi jatkua niin kuin koko ajan yhä enemmän. Asiakashintojen nousua niin kuin pystyy tavoittelemaan tai yhtiö voi tavoitella sitä niin kuin muutamaa kautta. Yksi on se, että alkaa niin kuin uusia sopimuksia tekemään niitä asiakashintoja. Toinen juttu on se, että saa olla tekemään, niin mitä on tapahtunut jo joissakin määrin, että yhtiö alkaa Suomesta käsin tekemään jenkkeihin. Missä vaikuttaa olevan hyvää kysyntää tällä hetkellä ja missä yhtiö on jo saanut niitä hinnankorotuksia. Yhtiö mainoksi, että 6% on saanut nostettua siellä hintoja. Ja sitten vielä niin kuin tuon Pilot Fusion myötä, niin sieltä pystytään näitä Puolan resursseja käyttämään myöskin USAhan. Ja sitten Pilot on Ruotsissa, siinä pitää ehkä niin kuin tai odotukset vielä matalalla, eli Pilotin toiminta on kuitenkin niin pientä vielä Ruotsissa, että sinne, siellä kun on korkeampi hintataso, niin sinne tekeminen, niin se ei niin kuin, siinä ei ole niin kuin merkittävää vaikutusta niin kuin lyhyellä aikavälillä. Mutta kaiken kaikkiaan niin näitä työkalupakissa on useita tapoja, miten lähteä korottamaan hintoja, mutta tämä ei tule olemaan niin kuin kvartaalissa tehty juttu, ainakaan meidän arvion mukaan, että ei tätä saada niin kuin heti korjattua. Mutta se positiivinen puoli, että se on sitten, kun sitä saa tehtyä ja vietyä, niin se on huomattavasti kestävämpää sitten kuin taas laskutusasteet.
se toinen ongelma, mikä etenkin Deloitteissa on, niin se on ne laskutusasteet. Ja se, niin kuin, se on positiivista taas siinä mielessä, että tämä on niin lyhyellä aikavälillä hyvin korjattavissa. Ja Vincithän on ollut suhteellisen hyvä, tai niin kuin siellä on hyvää mekanismia ohjausta, miten noita laskutusasteita johdetaan, niin siinä mielessä, kun näitä Vincitin työkaluja mennään sinne ja sitä kulttuuria, niin kyllä tässä niin kuin on selvää potentiaalia, ja tämä on semmoinen taas asia, millä niin kuin pystyy lyhyellä aikavälillä korjaamaan. Tuossa nyt ehkä on ne kaksi keskeisintä syytä, ehkä se, mitä mietitään, mitä niin kuin muuten on ollut ongelmana joillakin yhtiöllä, erityisesti alkuvuonna, mutta mikä edelleen on helpottanut kuin kahdella, niin vaihtuvuushan Vincit sanoi, että on ollut niin kuin, terveellä tai hyvällä tasolla, mikä tarkoittaa matalaa, mikä on niin kuin, tietenkin niin kuin, tuohon liiketoiminnalle niin kuin, todella hyvä. Että se vaihtuvuus on kuitenkin niin kuin, laskutusastekomponenteista se niin kuin, haastavin, että jos se on korkea. No nämä yhtiön säästötavoitteet kuulostaa kuitenkin aika kovilta, niin miten helposti sä uskot, että nämä tavoitteet on saavutettavissa? Ja no tuossa puhuitkin, että toisaalta osa tavoitteista näkyy ehkä pidemmällä aikavälillä, osa ehkä vähän lyhyemmällä aikavälillä, mutta voidaanko ajatella, että nyt tämä tuleva vuosi tulee tulosmielessä olemaan yhtiölle heikompi? Jos lähdetään noista säästötavoitteista, eli tosiaan suhteellisen mittavat, meidän ennusteethan oli hyvin varovaiset alkuun jo osittain sen takia, että niin kuin, turvamarginaaleja katsotaan, mitä yhtiö nyt tekee ja haluaa, mutta 3 miljoonan säästötavoite ensi vuonna, ja tästä 3 miljoonan säästötavoite koostuu kolmesta komponentista, eli siinä on oikeastaan niin kuin tämmöinen hallintorakenteiden tehokkuutta, eli niin kuin tämmöistä niin kuin, talousmyynti ja tämmöistä HR-tekemisen niin kuin päällekkäisyyksien karsimista. Tätä lähti jo selvästi H1 pois ja yhtiö ei ole paikannut tätä, eli tämän pitäisi niin kuin jo vaikuttaa jo niin kuin tuohon toiseen vuosipuoliskoon. Toinen komponentti on se, että toimistotiloja yhtiöllä pääkaupunkiseudulla 5 toimistoa. Näistä tullaan lopettamaan 2 vuoden loppuun mennessä. Eli toimenpiteet on niin kuin aloitettu jo, mutta siinä on varmasti irtisanomisaikoja. Ensi vuodesta sen efektin pitäisi tukea. Ja muutenkin tarkastellaan sitten niin kuin tämän koronan myötä, etätyöskentelyn myötä, että millä tavalla pystytään näin hyödyntämään tehokkaammin näitä toimitiloja. Ja sitten kolmas, niin tämmöisiä muita synergioita ja kulusäästöjä, mikä tulee niin kuin, kaikki niin kuin lakisääteisiin ja YMS-järjestelmien myötä, niin näistä tulee sitten kolmas, meidän arvion mukaan selvästi pienin komponentti. Mutta sanotaanko niin kuin nämä isommat komponentit 2, niin nämä on aika suoraviivaisia ja helposti saavutettavissa, niin siinä määrin, niin nämä pitäisi olla, ja yhtiö ainakin kommentoi, että tämä on, ei nyt suoraan, mutta hieman varovainen ja nettomäärä, mikä tietenkin on positiivinen, eli tässä sisältä, eli kun tämmöinen fuusio on, niin tähän pitää myöskin niin kuin investoida. Niin siinä mielessä tämä on positiivista kuulla, että tuommoinen ajatusmaailma, ja että varovainen nettomääräinen, niin ehkä antaa enemmän uskoa vielä siihen, että näitä kulusäästöjä tosiaan tulee reippaasti ensi vuonna. Mikä se sun toinen kysymys oli siihen? Sulla oli joku jatkokysymys, mutta se unohtui. Joo, niin tuleeko toisaalta tulosmielessä tämä olemaan sitten yhtiölle heikkoja, jos mietitään noita ihan lukuja ja ennustemuutoksia? Joo, kyllä tämä oli niin yllättävä taas tämä Q2 mahalasku Vincitin osalta, että kyllä niin kuin varovaiset ennusteet on tälle loppuvuodelle ja no, myöskin sen takia oli ne jo aikaisemmin, mutta nyt otettiin vielä hiukkasen alas noita ennusteita, että tämän integraation ja tuon palkkainflaation takia. Ja katsotaan, että millä tavalla noita hinnankorotuksia saadaan sisään. Ja just näiden hinnankorotuksen takia me laskettiin myöskin vähän liikevaihtoennusteita, että sen takia, että yhtiö ei paina yhtä kovaa kaasua enää tuon niin kuin kasvun osalta, vaan keskittyy enemmän kannattavuuteen ja sitä kautta selektiivisempi näistä projektihankinnassa, niin liikevaihtoennusteita alas myöskin.
hieman myöskin lähivuosille. Ensi vuonna tuo tulosdroppi ei ole niin kova, koska sieltä tulee, tai niin kuin sanotaanko, että ennustelaskut ei ole ollenkaan niin kovat ensi vuonna. Odotetaan niin kuin selvää tuloskasvua tästä todella heikosta vertailukaudesta tänä vuonna kulusäästöjen ajamana ja laskutusasteiden nousun kautta. Mutta kuitenkin meidän niin kuin kannattavuusennusteet on sanotaanko suhteellisen maltilliset siinä näkökulmassa, että noin sektorin tasoista kannattavuutta odotetaan ja kuitenkin yhtiön potentiaalia yhtiön Q1:lläkin Vinsit pystyy jo tuolla rakenteella ja Q4:llä niin hyvin kannattavuuksiin Suomessa niin kyllä toi on niin, ja lähivuosille myöskin niin sektorin tasoista tai hiukkasen parempaa kannattavuutta, niin kyllä se on niin kuin tuohon potentiaaliin nähden, mikä tuolla alla on, niin meidän mielestä edelleen niin kuin suhteellisesti varovaiset ennusteet, ja varsinkin niin kuin tämmöisellä hieman pitkäjänteisemmällä sijoittajalla, joka katsoo hieman pidemmällä perspektiivillä, että tämä niin kuin käänteen ajoitus, tämä voi olla niin kuin vaikea ennakoida, milloin se tapahtuu, mutta yhtiö rakenteellisesti ja historiallisesti on kuitenkin träkkiä siitä todella hyvästä sektorin kannattavuustasosta. Okei, joo, hyvä huomioida se, että niinku se niinku tämä ehkä niinku viimeisen 4 vuoden träkki, eli yhtiö se on ollut vuoristorataa tämä tekeminen, tämä kannattavuus, niin kuin nähtiin nyt Q2:lle. Ja tähänkin yhtiö nyt on niinku sanonut, kun sanottiin, että niinku kyllä tässä niinku sijoittajien ja analyytikoiden luottamus jollain tavalla menee, kun mennään tällaista vuoristorataa, että miten tämä on mahdollista, niin kyllä tämän niinku osoittaminen, että yhtiö pysyy niinku semmoisella tasaisella kannattavuuskäyrällä, mihin tuossa kasvaneessa koko luokassa asiakaskoon myötä, julkkaridiilien myötä, pitäisi saada tämmöistä niinku pitempää projektia, isompaa asiakaskokoa, joka toisi sitä ennustettavuutta enemmän tuohon liiketoimintaan. No nyt kun tämän fuusion integraatio ja sen mahdollisiin synergioihin liittyy vielä selkeästi riskejä, niin miten Vinsit ja arvostusta nyt pitäisi oikein katsoa? Niin on, tämän vuoden kertoimet on vähän haastava katsoa sen takia, kun toi Bilot fuusioitiin tai Bilot näkyy vain 1,5 vuoden osalta ja iso B sen takia, että molemmat on todella heikossa tuloskunnossa tänä vuonna. Ensi vuonna, kun sanoin jo ennusteista, että minkälaiset ne on, kasvuennusteet organisesti suhteellisen maltilliset ja kannattavuussektoritasoa. Näitä heijastellen, niin toi ensi vuoden EV/EBITDA 7,5, niin ei siinä voi olla mitään muuta kuin, että niin kuin positiivinen osakkeen kannalta. Se on niin halpa noilla niin kuin alle normalisoidun tason kannattavuustasoilla, että jos tämä sattuisikin 1,5 vuotta venymään tai jotain niin kuin integraatiosta, tapahtuu tulemaankin jotain hikkoja, niin itse olen ainakin valmis sen niin kuin nielemään, kun mä tiedän, että yhtiö pystyy vieläkin parempaa ja meidän ennusteita parempaa tasoon pitäisi pystyä, kun yhtiö on saanut trimmattua ja viety tämän integraation läpi. Kiitos Joni kaikista kommenteista. Ei muuta kuin lukekaa analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintoja.